parin joka johtaa noin viiteen tuohon ruoan tein aivan parin niin kun on sori jäädi vaikka sinä kamalai. Tänä viiteen tuossa oli kapa takan aika kuik. Oli se kyllä erä suppaa pien ratkua, että suppaa lade jää. Ne eikä pate kuik, eli vaikka tahan tahan. Meras ba bombre ba lombo kunwan ko mapinto ga kasi medyo di din set nas sa tapo ko karo pake bisa sa karwa kalau sin kerja ko sorry mantap kuy hebat sorry kuat.